Suhonen kantaa Jukureissa pelinumeroa 4. Alkukauden 28 ottelua HPK:ssa, siinä juuri Suhosella. Kiekko ja heti lainapelaaja pistää pelivälineen maaliin. 14 sekuntia ennättää Teemu Suhonen edustaa Mikkelin Jukureita liigassa, kun hän täräyttää saman tien kiekon maaliin. Ranteella ylivoimalta sisään ja ikioma areenan tunnelma on tällä hetkellä tämän näköinen. Henri Koivistolle tehopistekauden 23. ja Talmarille 19. Nyt rakentaa Sport ensimmäistä tilaisuutta ja siellä on kiekko jälleen maalissa. Markus Nordlund pystyy pienestä kulmasta yllättämään Sami Rajaniemen. Täällä kenttäkuulutus kertoo vielä edellisen maalin tekijöitä ja syöttäjiä, kun toisessa päädyssä kolahtaa Markus Nordlundin kolmas maali tällä kaudella ja maalien välillä ainoastaan 22 sekuntia. Erik Riska. Kiekko jää Jukureille. Näin pääsee Kalliolla tulemaan Piitulainen aivan vapaana maalin edustalla. Loistava on Mika Järvisen torjunta. Kerta kaikkiaan häikäisevä torjunta. Piitulainen on parkkeerannut maalin edustalle. Saa olla siinä 3 sekuntia kenenkään estelemättä. Roinen. Roisto Roine pelaa maalin taakse, Ritamäelle tulee pelitilaa käyttöön ja hyvä kääntö maalin suulle. Miika Koivisto ja Ritamäki pääsee paikkaan ja pistää kiekon maaliin. Jukurit siirtyy 2-1 johtoon Janne Ritamäen kauden 6. maalilla. Miika Koivistolta aivan ilmiömäisen hieno syöttö siniviivan jälkeen ja pelin puolin välissä. Mikkeliläiset toistamiseen tänään johtoasemaan. Ja siinä kiekko on maalissa! Tomi Körkkä tasoittaa pelin 2-2 kova taistelu Sportilla hyökkäyspään aloituksessa, jonka Kokkala lopulta vie ja Sport tulee tasoihin 2-2. Tomi Körkkö katkaisee 14 ottelun maalittoman putkensa kauden 8. osumalla. Lassi Kokkala on maalin syöttäjä. Kokkala. Ja Piitulainen nappaa hyökkäysalueella kiekon ja tässä on Piitulaisen paikka. Katsokaa mikä maali. Topi Nättisen tarjoilusta Jesper Piitulainen vie Jukurit uudemman kerran johtoon. Ja vie kyllä komealla tavalla. Taas kerran Sport menettää kiekon omalla alueella Kokkala menettäjänä. Ja sen jälkeen tehdään kyllä tämän viikon yksi kauneimmista osumista. Jesper Piitulainen tämän kauden 3. osuma. Erik Riskakin otettu pitkästä aikaa kentälle. Minuutti 10 sekuntia jäljellä. Asplund vääntää aloitusvoiton Jukureille, mutta Kiviranta nappaa kiekon Jukuripuolustukselta. Kokkala. Viivalla Laakso, joka ampuu Rajaniemi, torjuu kiekko pelattavissa hetken aikaa. Onko vielä? Vielä on! Melkoinen suma miehiä ja vapaa paikka Laakso tasoittaa! Aleksi Laakso tämän mylläkän jälkeen viimeisellä peliminuutilla niittaa pelin 3-3. Ja Sport tulee 3. kerran tässä ottelussa maalin takaa tasoihin. 59.07 on maalintekoaika. Ja katsokaa mikä mylläkkä on Jukuri maalin edustalla. 2 minuuttia jatkoaikaa pelattu ja yllättävän mitään sanomaton ja tylsähkö jatkoaika tähän mennessä. Mutta nytkö tapahtuu? Pudis Koivisto nokikkain ja Mikkelin Jukurit voittaa tämän ottelun lopulta värikkäiden vaiheiden jälkeen. Puolustajien pistepörssin kärkinimi Miika Koivisto kirjauttaa 4-3 voittomaalin ajassa 62-12.